Se on personal trainer Arttu Pakkanen, moi. Et tiesitkö, että 80% ihmisistä on jossain vaiheessa elämänsä rikki. Kyllä niska kipui, selkä särkee, tai voi joku lonkka, polvi mennä rikki kipeäksi. Mutta tämähän johtuu siitä, miten me liikutetaan keho ja liikutetaanko me sitä ollenkaan. Eli meidän keho tarvitsisi käydä kohta katsoa eräänlaista pyramidia, mutta se rakentuu näistä elementeistä. Eli me tarvitaan liikkuvuutta, pystytään liikuttaa niveliä ja lihaksia ja rennosti. Ei ole mitään kunnon jäykkyyksiä, että näin liity minnekään. Pystytään rennosti liikuttaa. Silloin kun meillä on sit ylimääräistä liikkuvuutta tavallaan, jos tulee joku esim. Liukastutaan, jalka menee vähän huonoa asetua, niin silloin se ei niin helposti mene rikki. Mutta sitten meillä pitää olla vielä sitten tukea. Eli sama juttu, jos liukastutaan, se pystyy hallitsemaan sitten paremmin. Niin silloin ei mene paikat rikki. Tämä on seuraava kerros. Sitten ylempää, nämä kaksi on se ihan perusta. Se perusta, minkä päälle kaikkea pitäisi rakentua. Sitten meillä löytyy suorituskyky, eli voimaa, nopeutta. Jaksetaan nostaa kuormia, hypätä pitkälle esimerkiksi. Ja sitten meillä on sitten lajivoima. Ne mitä ominaisuudet, mitä siellä omassa urheilussa tarvitset, tai sitten ihan mitä ihmislaji tarvii. Eli tätä meidän päivittäistä liikkumista. Eli tosiaan, täällä meillä on se pohja, eli liikkuvuus ja tuki. Nyt, jos mietitään, että mä käväisin 5 kertaa viikossa salilla harrastamassa, ehkä jopa vielä yksipuolisesti kuntosali harrastettaisiin, sittenhän meidän pyramidi alkaakin hajoamaan. Ja silloin meillä ei olekaan niin vahvaa pohjaa täällä pyramidissa. Eli perusta on paljon heikompi nyt. Nyt meidän pyramidi on epätasapainossa, eli tulee, kun nämä ei ole kunnossa, niin tuki ja liikkuvuus. Tulee erilaisia loukkaantumisia, motivaatio kärsii siitä, ei päässä niin nopeasti siihen tavoitteeseen. Kun ei ole tämä perusta kunnossa, se minkä päälle kaikki pitäisi rakentua, kaikki voima ja lajivoima, sun nopeus, sun muut. Tulee ihan liikaa niitä turhia loukkaantumisia. Mutta sitten, jos me istutaankin paljon, ei tehdä ehkä fyysistä työtä, täällä suorituskyky ja laji on aika pieni, mutta sitten, kun ei olla tehty edes mitään, niin tuki ja liikkuvuus on vielä kapeampi. Mitäs sitten, kun mennään esim. Tulee joku muuttohomma, kannetaan jotain pesukonetta, selkä kärsii, liikkuvuus ja tuki ei ole kunnossa. Tai mennään esimerkiksi mökille, joudutaan vähän fyysistä ponnistelua normaalia enemmän tekee. Halon hakkausta, puiden kanto, taas voi esimerkiksi selkä kipeytyä. Sitten ollaan taas sairaslomalla. Se ei ole kenestäkään kivaa. Sitten vaan taas, jos nämä olisi kunnossa, voitaisiin elää terveellistä elämää ja nauttia siitä elämästä ilman turhia vammoja. Eli palattaisiin sitä alkuasentoa, asetelmiä. Et tuki ja liikkuvuus olisi kunnossa ja balanssis vähintäänkin tämän suorituskyvyn. Täällä myös tuki ja liikkuvuudessa, kun meillä on puolierot on tasattu, kun jos on jompikumpi puoli vahvempi, silloinhan se keho käyttää mieluummin sitä puolta, jolloin se menee kans epäbalanssiin. Ja sitten tulee taas niitä loukkaantumisia. Et muistakaa pitää se keho kunnossa. Myös se perusta, se on kaikkien perusta, eli tuki ja liikkuvuus. Pitäkää se kunnossa, kehitytte nopeammin ja jaksatte tehdä paremmin niitä juttuja, mistä tykkäätte tehdä. Mut jos tykkäsit videosta, laita peukut ylös, voit kommentoida alle
jos tuli jotain kysymyksiä esimerkiksi. Ja sitten tosiaan kuvausosiossa on linkki mun nettisivulle. Käy siellä. Sieltä voit myös varata ajan ilmaiseen toiminnalliseen alkukartoitukseen. Niin katsotaan yhdessä, mitä sun kannattaisi sun kropalle tehdä. Se ei tosiaan sitouta mihinkään. Nähdään siellä treenien parissa tai sitten seuraavalla videolla viimeistä. Ei muuta kuin seuraavaa kertaa. Se on morjesta.